Tällä kertaa startin, kaaran koja, jossa uusi Audi Q5 kakkosukupolvea ja TFSI-E-versioina. Ja vieläpä itse asiassa ne Audi Q5 ja TFSI väliin tulee 55. Eli Audi Q5, 55, TFSI-E ja vieläpä sitten Quattro, joka lukee tuolla. Yes, eli strategiset mitat. Kinnan valmistajan mukaan ne tärkeimmät varmaan aika monelle tätä autoa harkitsevalle ja autoista noin muuten kiinnostuneille, niin ovat siis. Mutta eihän siinä mitään. Ruvetaan käymään läpi autojen ominaisuuksia. Jees, mutta nyt sitten eteenpäin. Kiitos kun seuraat. Morjens. No niin, tervetuloa tänne Vantaalle, lentokentän lähelle, tuttuun paikkaan, jossa on tullut kuvattua sekä nettiauton että kaaran sisältöjä tässä lähiaikoina.